No niin, tervetuloa Oulu Zoneen. Täällä ajetaan vähän jäärataa tänään ja kokeillaan vähän minkälaisen tuo Brahe-koulutuskeskus on saanut aikaiseksi. Ja tosiaan tämmönen BMW on kyseessä, 328, vapaasti hengittävä ja pojat on sinne jonkun verran tehnyt ohjauksen muutoksia ja ei mitäänkään kokeile, miten se taittuu ja luonnistuu, että täällä ei saa piikkirenkaita käyttää ollenkaan, että ihan talvin astopyörällä ajetaan ja ei mitään, varmaan tulee kiva päivä. Kestävä puuri! Oli nyt nojattu vähän välillä reilusti. Hydraulikäppäri ja käsijarru on rakenneltu siihen ja ripustukset eteen, alatukivartta pitennetty ja rajepäitten paikkoja vähän muokkailtu, että saadaan kääntyvyyttä ja mitä sitä perushomma, kuppipenkit ja perä on hitsattu lukkoon ja putkistoa vähän muokkailtu, mutta pidetty aika lailla moottori vielä vakion. Ehkä joskus turpo siihen kylkeen. Te olette koko talven rakentanut nyt sitä vai? Aika lailla. Milloin se oli, kun tämä osti? Onko se niinku joku eri ennen talvia? Oma kurssi vai joku lisää? Vai miten se, onko se koko luokka tekemässä vai? Koko luokalla tehdään ja no
eipä se sillä ole erikseen mikään kurssi, että se on ollut tehty päätös, että ostetaan tämmönen ja tehdään siitä driftivikäyttöön auto. Käytte kyysä. Kyllähän se kovasti neuvo, että tällä lailla mennään tämmöisillä linjoilla ja kertoo asiasta, että miten siitä yllätyi, kun Teemu sanoi, että asfaltilla on helpompi ajaa mitä tuolla jäällä, mutta kyllähän sen toista ymmärtää. Jos yhtäkkiä on lunta ja jäätä, niin se olosuhteet muuttuu nopeammin. Pääsettekö te itse ajaa vielä ollenkaan? Tänä talvena varmaan kerran päästään ajaa oman luokan kanssa ja asfaltista en vielä tiedä. Se on vielä epävarma, päästäänkö asfaltille testaa. Niin te olette ammattikoulu toisella luokalla? Joo, ollaan toisella luokalla. Mutta vielä on vuosi jäljellä. Kyllä siinä pitäisi kerätä testailla aivan hyvin. Erittäin miellyttävä peli. Pojat on tehnyt hyvää autoa. Pojat on tehnyt hyvää auto, joo. Mä sanoinkin, että ei hirveästi ole niinku moittimista. Ajoasento on itselle semmonen niinku, se mihin on tottunut. Että se on pemaristi, että niillä on niinku ylikarro Simollakin, niin siellä pitää olla ratti täällä, että siinä käet väsyy. Ja heikko poika kun on, niin käet väsyy. En mä tiedä, sinne muuten mä sanoinkin, että turbo kylkeen ja kisoihin. Ei se ihmeisempää. Tää et keksi paljon kehitettävää. No ei, pikkusen mä ehkä vähän lähtisin muuttaa noita ohjaus ja setuppeja, että vähän kamperia pois, kasteria vähän pois. En tiedä, se voisi silleen parantua, että ottais tuota kamperia pois, että se ei olisi niin hirveän raskas ajaa. Joo. Olisi tietenkin mielenkiintoinen vähän kokeilla eri setupeilla, että sanotaan, että ihan hyvä. En tiedä sitten miten toimii asfaltilla. Uskon, että se on vähän, voi olla ehkä vähän turha raskas ajaa asfaltilla, mutta ei siinä. Joudutte vähän remppaa jo tekemään. Joo, mä heti ensimmäinen muutama kerros siinä niin reveen käsijarru heti käteen ja mä sanoinkin, että kaikki pitää olla rataakiskosta tehty ja minimipultti on 12. Sama mitä onkin.